Hei, täällä taas Alex ja Ede. Greenlightia testissä tänään. Avataan. Ei kummonen. Tämä on siis Ede-perheestä viimeinen, jota en ole vielä testannut. Joten, haju. Aika hurmaava. Väristä päätellen pitäisi olla jotain päärynää tai tällaista, mutta 4/5. No niin, kaloreita. Tuon verran. Sitten maistellaan. On hyvä. Joku mummo siis tuosta ohi jolkotteli. Tulee mieleen ehkä jokin Megamountin tyyppinen suihke juomaversiona. Ei kamalan hyvä oma makuuni. Olkoon tämä sellainen, mitä nyt sanois, 3/5 ehkä. No, joo, 3/5. Jos tykkäätte Edistä, ostakaa ihmeessä. Hyi hirveetä paskaa, lentäkää tänne! Se siitä. Missä se on? Missä se on? No, mutta täältähän se löytyi. Tadaa!